Mä katsoin jo mun silmälle tälleen. Herra Jumala ei osu. Okei, mahtavaa. Lähti aika Marko taakse. Mä tein siihen taakse semmosen potkurin. Mä ajattelin, että se vähän niinku kontrolloisi paremmin se ilmalentoa, mutta näköjään siinä nyt kävi vähän toisin. Mä voin antaa ilmaisen vinkin, ei kannata kyllä heittää täysin, että se lentää helpommin, jos sä vaan teet näin. Mutta Joo. ei sillä. Laura voi heittää seuraavaksi, hyvä yleisö. Niin kun sun pitää valita kumman mä heitän. Saa valita itse. Kumpi? Pallo, lentää pallo paremmin. Okei. Ja kättä yhteen. No niin toivotaan, että tää lentää. Saanko mä vähän silleen niinku lähelle oikein tälle kauas? Haluaisin heittää sen, mä yritän heittää kauas. No niin. Yes! Siis eikö se ollut pisin tähän mennessä? Oliko nelos vai vitos? Miten tähän näyttää? Oi, se lähtikin kauas. No niin, ja silmään. Eikä sattunut. Eikä sattunut. Oh my god. Okei. Teemu, ootko valmiina? Ja kättä yhteen. Mä oon nyt oppinut, että vauhtia ei kannata ottaa. Tää on tekniikkakin. Ei takas! Mene jonnekin ees! Se oli vähän pidempi kuin Leevi. Toi lentokone ei ainakaan enää lennä mihinkään. Oh my god, olipa Tuhottu. eka esitys. Sun tulos oli eka rivi. Joo. Onko se teidän mielestä ollut surkeita vai hyviä? Hyviä! Teillä on matalat standardit. Mut hei, Hyvin palkitsee- surkeita. Ei kun palkitsee, ketkä on tullut eturivit eka ajoissa. Nyt mulla on isot odotukset. Noin pieni lentokone ja noin iso hauis. Se yhtälö on pakko olla toimiva. Hyvä yleensä. Laitetaan kättä. Katsotaan, onko tää voimalaji vai ei. Takaspäin! Ai! Miksi se lähti ylöspäin? Näyttää siltä, että mun pallo, siis lentokone, oli paras. Ei kai palloa voida laskea, vai voidaanko? Kuka voitti teidän mielestä? Kyllä mä oon samaa mieltä. Mun mielestä, Sere, sä haastat meitä tällä teeseen, joten teitä. Sä haukut meidän muiden suorituksia teitä. Enhän, mä yritin heitä sanoa. 15 sekkaa aika. Miten tää tehdään? En mä 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kelatkaa, jos se voittaa tollanen. Hyvä! Ei se onnistui tekemään yhden taitoksen siihen. Ja Onko varmaan se 50 oikein se taitos? No, riippuu nyt ehkä, että jos tämmöiseltä niinku prolta kysyis, niin voisi sanoa, että ei kyllä ehkä ihan ole. Se on näin. Saanko mä tehdä tää?